Tämän tiistain audion pohdinnan aiheena on, mikä on turvallisin tapa opetella korottamaan vuokria. Ostan asuntoja tiistain audio tarjoaa vastauksia asuntosijoittajien ja vuokranantajien askarruttaviin kysymyksiin. Isän tänä Hulu. Nyt tulee ennakkovaroituksena sellainen, että alustus on tosi pitkä ja varsinainen aiheeseen liittyvä höpinä on sitten lopussa aika lyhyt. Juuri tuli tuore tilasto, jossa kerrottiin, että kiinteistön ylläpidon kustannukset on noussut vuodessa 5,6 prosenttia. Ja näissä kiinteistön ylläpidon kulueristä, joihin asuinkiinteistöt, asuinkerrostalot kuuluu, niin siellä isoja kasvuprosentteja tuli vahinkovakuutuksissa. kuutuksissa veden ja jäteveden kustannuksissa vähän pienempi 3 prosenttia, korjauksissa, lämmityksessä, energiassa, jätehuollossa reilusti isoja prosentteja ja sitten hallinto 2,3 prosenttia. Tontin vuokra ei kuulu tähän indeksiin eikä kiinteistövero, eli jos on sellaisessa paikassa, jossa kiinteistövero on mielellään Nostellaan ja tontti on vuokratontti ja siellä on sopimuskorotusehto, joka viedään läpi, niin myös ne tulee sitten lisäämään painetta sinne asuinkerrostalon ylläpidon kulupuolelle. Toinen tilasto, mikä saatiin tilastokeskukselta, niin on niiden laskema kuluttajahintojen vuosimuutos, joka oli helmikuussa 2022 4,5 prosenttia. Sielläkin muun muassa energia on yksi iso selittävä tekijä. Jos nyt tuli ensimmäisenä assosiaationa mieleen, että nämähän on Putinin syytä, niin vaikka joistain kamaluuksista voi Putinia syyttää, niin vielä näitä kerrottuja lukuja ei voi edes pieneltä osin laittaa Putinin piikkiin. Eli tämä kiinteistön ylläpidon kustannusindeksi on Q4 2021, eli kokonaan vuoden 2021 puolelta. Ja tämä kuluttajahintojen vuosimuutos, joka oli tammikuusta tammikuuhun 4,4 prosenttia ja helmikuusta helmikuuhun 4,5 prosenttia. Tähän tiedot kerätään kuukauden puolivälissä, eli Suomi ei ollut vielä lyönyt Venäjää Lätkän Olympiafinaalissa, kun nämä viimeiset kuluttajahintaindeksiin vaikuttaneet luvut on kerätty, kun tiedot on kerätty. Ennen kuin jatkan tällä aiheella, niin kiitollisuuden osoitus pienen puheen muodossa tämän viikon sponsorille, joka kysyy, niin kuin me kaikki, melkein kysytään, että haetaanhan me tuotoltaan hyviä asuntosijoituskohteita. Asuntosalkurakentaja.fi tarjoaa sekä valmiiksi vuokrattuja sijoitusasuntoja alle markkinahintojen että uudiskohdeasuntoja asuntoja alennushinnoin, jotka molemmat on sellaisia elementtejä, että ne tuottoa parantaa. Asuntosalkurakentaja.fi-sivustolta löytyy myös hyödyllistä tietoa asuntosijoittamisesta, ja nyt siellä on ihan tuoretta pohdintaa siitä, kannattaako sijoitusasunto Helsingistä vuonna 2022. Liity sisäpiiriin ja saat tiedot uusista kohteista sähköpostiisi ja tämän blogikirjoituksenkin olisit sinne saanut, jos olisit jo sisäpiiriläinen asuntosalkurakentaja.fi. Se mitä mä seuraavaksi puhun, niin täytyy jo etukäteen varoittaa, että kaikki tulkinnat koronavastaisuudesta tai koronapositiivisuudesta on vääriä, vaan nämä on puhtaasti tällaisen sijoittaja-aivon tuomia mahdollisimman neutraaleja ajatuksia. Eli maalis-huhtikuussa 2020, kun korona oli levinnyt koko maailman tietoisuuteen, niin vallitsevan totuuden massamediassa paheksuttiin sitä, kun kymmeniä tuhansia sijoitusasuntoja omistava iso vuokranantaja oli lähettänyt osalle vuokralaisistaan vuokrankorotuskirjeet. Yhä useammin näyttää siltä, että uutisia tehdään sen sijaan, että raportoitaisiin monipuolisesti näistä tapahtumista. Tämän saman asian olisi luonnollisesti voinut uutisoida selittämällä heti sen, että kymmeniä tuhansia asuntoja omistava ja kymmeniä tuhansia asiakkaita, eli vuokralaisia omaava yritys ei manuaalisesti lähesty, lähesty käsin kaunokirjoitetulla johtajan alle kirjoittamalla vuokrankortuskirjeellä vuokralaisia, vaan ne lähtee automaattisesti tietojärjestelmästä. Juuri tässä kuussa, kun kaikki oli epätietoisuudesta peloissaan lockdowneissa, niin jonkun olisi sitten pitänyt olla peloton ja skarppina ja muistaa käydä säätämässä sitä tietojärjestelmää siten, että maaliskuussa ei vuokrankorotuskirjeet lähde niille, joiden tietojärjestelmässä oli täppi, että maaliskuussa on vuokrasopimus tehty ja seuraavana maaliskuuna lähtee vuokrakorotuskirje. Toki mä kävin itsekin yksityisenä vuokranantajana vähän kääntämässä sitä tikkua kyljessä, kun se Kaiken automatisointi ei sitten tuokkaan sitä ikusta ylivoimaisuutta yksityiseen vuokranantajaan verrattuna. Molemmilla on hyvät puolensa ja molemmat on hyviä tapoja kilpailla ja nimenomaan erottautumalla voi pärjätä iso pientä vastaan ja pieni iso vastaan. Eli tämän tarkoituksena oli enemmänkin havainnollistaa sitä, että yksityisistä vuokralaisista kilpailevilta isoilta toimijoilta niin vuosittain lähtee vuokrankorotuskirjeet ja me kilpaillaan näistä samoista vuokralaisista eikä noita juttuja medioissa niin kovin usein näe, ei ole sitä ennen nähnyt eikä sen jälkeen samaa asiaa ole kovinkaan massiivisesti kauhisteltu. Yksityisenä vuokranantajana Mäkin olen noudattanut sitä ajatusta, että välillä jätetään vuokrankorotukset tekemättä ja pidetään näin hyvä vuokralainen tyytyväisenä ja vuokrasuhde pidempänä. Mä oon kyllä aina tehnyt tasokorotukset vuokralaisten vaihtuessa ja lisäksi mä oon vielä toiminut siten, että mä pyrin asettaa nämä vuokrapyynnöt mahdollisimman korkeaksi. Ja jos sillä tasolla asunto löytää asukkaan niin kuin on aina tähän asti löytänyt, niin Vuokrasuhde lähtee mun toimintamallissa liikkeelle sellaisella vuokratasolla, jota mulla ei sitten ole tarvetta korottaa vuoden päästä. Tämän ajatuksen noudattaminen yksityisellä vuokranantajalla ei ole taloudellisesti ollut välttämättä kovin vaikeaa, koska nämä yllä mainitut ensimmäiset tilastokeskuksen indeksit niin ne ei juuri ole 2010-luvulla indikoineet ei nousseita ylläpitokustannuksia eikä nousseita kuluttajahintoja. Oikeastaan päinvastoin, mäkin olen sitä aina silloin tällöin vähän kärjistänyt puhumalla asuntojen hintainflaatiosta ja vuokrien hintainflaatioista silloin, kun kukaan ei inflaatioista puhunut yhtään mitään. Eli nämä asuntojen hinnat on kehittynyt paljon enemmän ja vuokratkin selvästi enemmän Eli sijoitusasunnon ostaminen ja vuokralaisvalinnassa toistuvasti onnistuminen niin on molemmat parantaneet huomattavasti ainakin mun omaa ostovoimaani autokaupoilla, lentolippuostoksilla, tietotekniikkaostoksilla, laadukkaita kahvipapuja, 1200 metrin ilmastossa orgaanisesti kasvatettuja papuja ja muuta terveellistä, puhdasta ruokaa ostaessani. Oikeastaan koko 2010-luvun ajan ja erityisesti sen jälkipuoliskolla. Nyt me ollaan sitten yksityisenä vuokranantajana ehkä tilanteessa, jossa me kenties ollaan opetettu, tai ainakin luullaan, että me ollaan opetettu meidän vuokralaiset siihen, että meidän yksi kilpailuvaltio on, että vuokralaiset tietää, ettei me korotella vuokria. Ja nyt vähän ensimmäistä kertaa pohditaan sitä, että miten tällaiseen tilanteeseen joutumista olisi ehkä voinut ennaltaehkäistä ja miten tästä voisi päästä nyt pehmeästi pois, jos tarve onkin aitoja, vuokria pitäisi korottaa. Eli että me yksityiset vuokranantajat ei oltaisi se paikka, johon kaikki kustannusnousut kohdistuu ja me pidetään se sitten omassa laskentayhtälössä eikä siirretä näitä nousuja millään tavalla vuokriin. Meille on tärkeää säilyttää kyky remontoida asunnot ja taloyhtiöt suunnitelmallisesti tarvittaessa maksaa ja hoitaa vastikkeet ja tonttivuokrat sikäli mikäli ne nousee ja hoitaa nämä meidän lainat pankkien kanssa sovitun mukaisesti. No, ensimmäinen vaihe tässä vuokranantajien tilanteeseen sopeutumisessa on se, että pitäisi alkaa seuraamaan asioita ja käyttää omia aivoja, mikä ei välttämättä ole kovin helppoa. Eli kun kuulee kerrottavan, että koronapandemia aiheutti sitä ja aiheutti tätä ja nyt kuulee kerrottavan, että Putin aiheuttaa sitä ja aiheuttaa tätä, niin aina kannattaa pysähtyä pohtimaan mahdollisimman viileästi hetkeksi sitä, että onko Asiat oikeasti näin vai mikä johtui mistäkin ja mikä oli minkäkin seuraus. Eli USAssa päättäjät reagoivat eri tavalla kuin Euroopassa koronaan, vaikka molemmilla on ihan sama korona. Korona ei siis aiheuttanut sitä, että kaikki Suomessakin asuvat USA:n kansalaisuuden omaavat ne sekkinsä eikä se samanlainen korona siis aiheuttanut sitäkään, että kaikki suomalaiset tai eurooppalaiset ei saanut niitä samoja sekkejä, mitä Pohjois-Amerikan kansalaiset sai. Toisaalta samasta koronasta johtuen niin Pohjois- ja Etelä-Amerikan mantereella ei päätetty, että Pohjoisesta lähetetään tukea Etelä-Amerikkaan, kuten EU-ssa päätettiin yksimielisesti kertaluontoisesti – Siirtää tuloja pohjoisesta eteläiseen Eurooppaan. Eli nämä olivat tällaisia esimerkkejä päättäjien erilaisista reaktioista ihan samaan koronaan, eikä nämä ollut koronan aiheuttamia. Päättäjät olisi voinut myös reagoida sillä tavalla, että USAssa sekkejä ei olisi lähetetty ja Pohjoiseuroopasta ei olisi tehty kertaluontoista tulonsiirtoa etelä eurooppaan nyt jos joku ajattelee, että no ei olisi voinut reagoida, niin ihan varmasti olisi voinut reagoida. Mihinkään maailman aikaisemmista kriiseistä ei ole reagoitu sillä tavalla kun nyt tällä kertaa koronakriisiin reagoitiin. Tämäkään ei ole kannanotto siitä, mikä oli oikea ja mikä väärä, mikä oli inhimillinen ja mikä olisi ollut epäinhimillinen tapa, vaan ne oli nyt vain esimerkkejä siitä, että päättäjät reagoivat ei korona. Eli kerrataan vielä, että nämä Suomen asunkerrostalon ylläpidon kustannusindeksi tai kuluttajahindeksi ei siis vielä mitenkään heijasta Putinin toimia. Eikä kaikkien amerikkalaisten sekkien summan tuplaaminenkaan tai samanlaisten sekkien lähettäminen kaikille eurooppalaisille olisi mitenkään katkaissut sitä koronan seurauksena päättäjien päättämien sulkutoimien takia rikkipoikki katki globaalien tilaustoimitusketjujen korjaantumista. Todennäköisesti varmaan just päinvastoin, kun eurooppalaisetkin olis näillä sekeillään alkanut tilaamaan kotona lockdowneissa kököttäessään ja etätyötä tehdessään, niin uusia, isompia, hienompia kiinalaisten valmistaamia taulutelkkareita ja kotiteattereita ja tietokoneen näyttöä. Eli esimerkkinä käytännössä mun tammi, helmi ja maaliskuun 2022 luottokorttilaskut on kaikki nolla euroa, eikä siksi, että mä olisi ostanut mitään, mutta kaikki mun marras-joulukuussa tai iso osa mun marras-joulukuussa tekemistä ja luottokortilta velotetuista ostoksista, tavaroista, niin niitä ei ole pystytty ollenkaan toimittamaan – ja sen seurauksena mun luottokortille on tullut tammikuussa niin paljon hyvityksiä, ettei saldo ole vieläkään miinuksella. Eli luottokorttilasku kyllä tulee, mutta laskun summa on nolla euroa. Jos nyt oikeasti haluaisi ymmärtää, milloin tämä tilaustoimitusketjujen ongelmatiikka ainakin osittain johtuva kuluttajahintainflaation inflaation on takana, niin sitten pitäisi jollain tavalla pystyä seuraamaan alkaako erilaisten valmistajien ja toimittajien varastot täyttymään raaka-aineista, komponenteista, puolivalmisteita, valmisteista, ympäri globaaleita jalostusketjuja, tilaustoimitusketjuja. Tämä ei ole ollenkaan helppo tehtävä, kun esimerkiksi valtamediasta kerrottiin, että nämä Los Angelesin satamassa ollut laivasuma on aikoja sitten helpottanut, ja tästä valtaosa oletti, että tilaus- ja toimitusketkytkin alkaa olemaan kunnossa, mutta siinä uutisissa jätettiin kertomatta se, että nämä tämä Los Angelesin satamaan edustalla oleva laivasuma on helpottanut sen takia, että nämä konttilaivat siirrettiin odottamaan näköyhteyden ulkopuolelle avomerelle. Eli silloin tällaiset uutiset ja kuvat, droneilla itse otetut kuvat siitä, että näitä konttilaivoja kökötti siellä pilvin pimein, niin ne alkoi oleellisesti vähenemään sen takia, kun oli niin kaukana avomerellä odottamassa. Kokonaan toinen kysymys on sitten se, että mitä tämä rahan printtaaminen käytännössä tarkoittaa, että onko se just sitä, mitä me meistä annetaan ymmärtää ja onko sitä rahaa ja kuinka paljon enemmän sitä rahaa on järjestelmässä oikeasti kiertämässä. Eli onko sellaista inflaatiota myös olemassa, kun kuluttajahintainflaation lisäksi, eli että tätä kierrossa olevaa rahan määrää on oleellisesti lisätty ja koko aika se lisääntyy, kun näkee tällaisen printerimeemin sosiaalisessa mediassa. Tämänkin juurisyille ja selityksille voi parhaiten päästä, jos on aikaa ja kiinnostusta seurata useampia erilaisia tietolähteitä ja Muodostaa niistä omaa päivittyvää synteesiään aina kun saa uutta tietoa ja huomaa ymmärtäneensä asioita väärin tai huomaa, että tilanteet on oikeasti muuttunut. Eli jos seuraa vaikka kymmentä Fiat-järjestelmästä palkkaansa saavaa keskuspankkirjaa ja ekonomistia, niin saa suurin piirtein kymmenen samanlaista näkemystä, jotka kaikki vahvistaa toisiaan ja osittain perustuu toisten samanlaisten näkemyksiin. Ja näissähän on tyypillistä se, että osoitetaan suurta luottamusta keskuspankkien kykyyn ohjata ja säätää talouksia kymmenyksen tarkkuudella. Ja vaikka se, että jokainen tietää takaraivossaan, että tämän inflaation tilapäisyyden korostamisen voimakkuuden merkitys, niin ei näy millään tavalla tässä uskottavuudessa ja luottamuksessa, vaan taas kaikki jutut on uskottavuudeltaan ja luotettavuudeltaan ylivoimaisia, vaikka just tämä tilapäisyys viesti meni ihan pieleen. Tämä ei tarkoittanut sitä, että keskuspankkiirit ja siinä järjestelmässä työskentelevät olisi väärässä, vaan tarkoittaa just sitä, että kannattaa erilaisista tietolähteistä hakea tietoa vastauksia samoihin kysymyksiin. Uudestaan vielä tosi pitkä alustus, jottei kenellekään jäisi nyt vaan epäselväksi, etten yhtään tiedä miltä tulevaisuus näyttää. Ja siksi mä ajattelen käydä tätä vuokrien korottamiseen liittyvää pohdintaani tulevaisuudessakin useeseen otteeseen ja kehittää tätä omaa ajatustani siitä, että miten tulisi toimia, pitäisikö jotain muuttaa vai jatkaa vanhalla mallilla, jos tämä kuluttajahintojen nousun tilapäisyyden kesto vaan jatkuu ja jatkuu. Samalla tulee varauduttua myös mahdollisiin pitkäkestoisiin vaikutuksiin, mitä tällä Putinin toimilla ja päättäjien erilaisilla reaktioilla voisi olla näihin Putinin toimiin – ja päättäjien vastareaktioihin ja Putinin ja muiden maiden vastareaktioihin näihin pakotereaktioihin ja niin poispäin. Voi esimerkiksi pohtia sitä, että onko se nyt varmuudella se, että se on vain EU-maat, jotka päättää lopettaa öljy- ja kaasutilauksensa Putinin Venäjältä vai onko olemassa sellainen mahdollisuus, että Putin sulkee tai kääntää niitä öljyjä kaasuhanoja pienemmälle. Jälleen kerran ei kannata tehdä mitään tulkintoja, vaan ottaa puhtaasti tällaiset vastakkaiset mukamas näkemykset, vaan sellaisena, että pohtii molempia ja hakee molempiin tietoa ja katsoo, että jos olen ymmärtänyt asiat väärin, niin millä tavalla ne voisi vaikuttaa näihin mun asuntosijoittamisen ajatuksiin. Ensimmäinen lyhyt ja tiivistetty ajatus vuokrien korottamisesta on, että mun mielestä niitä tulisi kenties mahdollisesti ehkä korottaa niitä vuokria vähän ja tasaisesti. Sen aikataulun mukaan, mitä vuokrasopimuksessa on sovittu, eli käytännössä pääsääntöisesti kerran vuodessa. Jos vuokra on 600 euroa ja korotusprosentti olisi vaikka 2 prosenttia, niin silloin korotus olisi 12 euroa ja uusi vuokra olisi 612 euroa. Vuoden päästä samanen 2 prosenttia tarkoittaisi 12 euroa ja 24 senttiä, jolloin uusi vuokra olisi 624 euroa ja 24 senttiä, eli käytännössä varmaan sitten 624 euroa. Jos mä olisin itse toteuttanut tätä mallia viimeiset kaksi vuotta ja nyt tulisi hoitovastikkeisiin 30 euron kertakorot, korotus, niin mä olisin tähän valmistautunut jo etukäteen. Samalla mä olisin valmistautunut siihen, että maalipurkin ja laminaatihinta nousee ja pankki perii suurempaa korkoa ja palkki on jälleen rahoitetussa muudessa tulohankkimislainassa. Ja mun vuokralaiset olis kenties tottunut siihen, että kyllä, ikävä juttu, joka vuosi vuokrat nousee, mutta 12 euroa tuntuu kuitenkin tasaisesti jaoteltuna helpommalta sopeutua kuin 36 euroa kertakorotuksena kolmantena vuotena. Ja jos sen ison toimijan hienosta tietojärjestelmästä on lähtenyt joka kuukausi vuosittainen isompi vaikka 20 euron korotus, eikä me yksityiset massoina saada uusia vuokralaisia näiden korotusten takia, Mä en ole ainakaan saanut korviin sellaista, että meillä olisi valtava vuokralaisasiakasvirta näiltä isoilta toimijoilta meille näiden vuosittaisten korotusilmoitusten takia, niin ehkä tämä indikoi sitä, että nämä vuosittaiset pienet korotukset ei saisi meidän vuokralaisia siirtymään näille isoille operaattoreille. Tähän meillä ei ole tilastokeskuksen tutkittua vastausta, mutta tällaistahan voi pohtia. Ja varsinkin, jos me osattaisiin viestittää näissä korotuskirjeissä, että miksi niitä vuokria vähän korotetaan ja miten se lopulta hyödyttää myös, myös vuokralaista ja sanotaanko ylipäätänsä vuokralaisten kokonaiskenttää, niin silloin se ymmärrys voisi olla entistä todennäköisempää. Ja samalla tavalla tänä vuonna me voitaisiin lähettää kirje, jossa kerrottaisiin, että Nämä 4,5-5,5 prosentin indeksinousut nousut on kovi, tosi kovia, mutta kun me ollaan etukäteen varauduttu, niin nyt meillä edelleenkin on vaan sama 2 prosentin vuokrankorotus, niin jopa tänä vuonna vastaanotto voi, voisi olla odotuksiin nähden helpotus. Eli kuten huomaat, niin sitä konditionaalia ja epävarmuutta on tässä pohdinnassa ehkä mun näkemyksiin suhteutettuna normaalia enemmän. Tiistai Audio ilmestyy myös Ostan asuntoja blogin kautta ja yhä YouTube-kanavalla, joka pelkästään ääniraidasta huolimatta tai ehkä juuri siitä syystä kerää tasaisesti lisää tilaajia ja kuuntelukertoja. Sinne tai Ostan asuntoja Twitteriin tai Facebook-sivulle voi jättää perusteltuja omia näkemyksiä tästä samasta aiheesta ja huomioin niitäkin sitten seuraavalla kerralla tästä aiheesta sisältöni kautta pohtiessani. Kiitoksia seurasta. Harri Huru on mun nimi. Viikon päästä tiistaina toivottavasti taas jatketaan.